Kiitoksia oikein paljon ja tervetuloa kaikille tähän viikonlopun viimeiseen rukouskonferenssiin Kanta-Hämeeseen valtakunta rukoilee -tapahtumaan. Olette sydämellisesti tervetulleita tähän siellä nettien äärellä ja Facebookin äärellä ja myöskin täällä paikalla olijat ja viettämään Herran ehtoollista sitten loppuosassa. Viimeisessä tilaisuudessa on aika sanoa kiitoksia, kiittää ensinnäkin taivaan Isää, kiittää pastoripariskuntaa täällä ja seurakuntaa, että ollaan saatu tulla ja tänne Hämeeseen ja Hämeenlinnaan ja viettää tätä yhteyttä. Kiittää verkkoperiä musiikissa, olette olleet täällä palvelemassa ja Herran tulenkantajat on ollut ja nyt saatiin kuulla sitten Light Joy -valokuoro. Tervetuloa ja kiitokset teille siitä. Myöskin kiitokset annetaan keittiöväelle sinne siskon johdolla. Ollaan saatu syödä ja juoda todella hyvin. Ja että isot kiitokset keittiölle. Nyt pyytäisin rukoustiimiä tänne yhdessä rukoilemaan. On tullut paljon rukousaiheita. On sekä täällä paikallisesti ja myöskin puhelimen kautta. Ja tulkaa tänne, Mika ja kumppanit sieltä. Ollaan saatu rukoilla täällä monta päivää, ylistää ja palvoa ja kiittää ja myöskin itkeä ja murtuneella sydämellä olla Herran edessä ja pyytää häneltä johdatusta ja armoa Suomen kohdalle. Noustaa kaikki ylös ja rukoillaan. Se on myös rukousliina ja sitten on rukousaiheita. Joo. Täällä on 36-vuotias nuoren naisen vatsasyöpä, terveysongelmia, sydänmunuaiset, kilpirauhanen, 11-vuotiaan pojan epilepsia, paljon syöpää ja Joo. Ja mieheni lapset perheen ja veljeni Jeesukselle uuden uskoon tuloa. Jumalan kosketusta, pyhällä hengellä täyttymistä, johdatusta taloudessa ja palvelutyössä. Amen. Ja rukousliina. Myöskin oli kirkolliskokouksen puolesta rukoilla, että homoparien ja lesboparien vihkimisestä käydään kovaa taistelua, niin rukoillaan tämänkin asian. Tuodaan Herralle nämä asiat. Vakavaa sairautta ja työpaikkoja, asuntohuolia. Että Jeesus parantaisi minut korkean riskin syövästä, janoa pyhän hengen täyteyttä, saisin vapautta lapsuuden sielun haavoista. Tämä on äidille vapautusta, pimeyden voimista ja viiden lapsen sairauksia. Joo. Sairauksia tässä monenlaisia. Joo. Ja niitä on täällä satoja aiheita vielä lisää. Herra armahtaisi Suomea, että Jumalan koko tahto tapahtuisi elämässä. Että Herra parantaisi hengitys ja sairaudet ja krooninen väsymys. Joo. Ja täällä on lisää. Että tulisi uskoon. Joo. Aviomies ja sisaren vapautumista katkeruudesta. Jeesus paranna ystävän, jolla toinen puoli halvaantui ja on sairauksia monenlaisia. Sisareni Ulla aloittaa uuden työn huomenna ja menisi hyvin. Ja sitten sisaren perheen puolesta. Tämä on nämä kaikki tässä. Joo. Nojennetaan kädet tänne ja rukoillaan, että Herra Jeesus saa parantava voima. Siunataan tämä rukousliina ja Jumalan voima koskettaa. Pyhän hengen voima menee läpi ja kirkastaa Jeesuksen niin, että halvatut nousee, syöpäsairaat paranee, verisairaudet paranee Jeesuksen nimessä. Halleluja.
ihmissuhde ongelmat paranee, halleluja. Kiitos Jeesusta, sinä olet koko ihmisen parantaja. Henki, sielu ja ruumis, tulkoon terveeksi. Jeesuksen nimessä. All finance, breeder and fori. Jeesuksen nimessä. Halleluja. Kiitos Herra, että sinä olet tässä paikassa. Sä olet tässä ja me laskemme nyt uskossa käteemme näiden rukous. Pyyntöjen ja rukousliinan ylle. Ja me tiedämme sen, että sinä, joka olet luonut ihmisen, tiedät kaikki nämä ihmiset, tunnet heidät nimeltä ja haluat koskettaa heitä parantavalla kädellä juuri nyt. Jeesuksen nasaretilaisen nimessä ja veressä me julistamme voittoa näihin sairauksien ylle. Sinä olet tullut tekemään tyhjäksi kaikki vihollisen teot. Me julistamme terveyttä syöpäsairaille, sydänsairaille, kaikille niille, jotka ovat vuoteissaan sairauden takia. Me kiitämme, että he nousevat, Jeesus, sinun nimessäsi ja veressäsi. Sinä, joka olet elämä, me julistamme elämää sinne, jossa on kuoleman henki. Me kiitämme siitä, että voitto on sinun ja veren voima murtaa kaiken sen, mitä on vihollinen tuonut. Jeesuksen nasaretilaisen nimessä. Amen. Isä Jeesuksen nimessä mä rukoilen sen, joka tuossa oli halvattu ja toinen puoli aivoista ei toimi. Isä, sä näytit mulle kuvan, kuinka sä kuljit siellä, kuinka ne suonet aukenivat ja kuinka elintoiminnat palautuvat. Mä julistan Jeesuksen Kristuksen nimessä sinulle, joka oot lähettänyt tämän rukouspyynnön, julistan Jeesuksen Kristuksen nimessä ja veressä ja sillä auktoriteetille, jonka sä toimillesi antanut. Me panemme käteemme tässä nyt sinun päällesi ja sinä tulet terveeksi, ota vastaan. Vastaan se terveys, minkä Jumala on sinulle valmistanut, mutta anna myös sydämesi hänelle kokonaan. Anna sydämesi hänelle kokonaan, älä pidätä Herralta mitään. Hän tulee siunaamaan sinua, kun sinä antaudut. Halleluja, halleluja. Ja Herra, sä oot näit kuulit tuon epilepsian. Mä rukoilen, täällä on muitakin epilepsian takia pyydetty rukousta. Mä kiitän ja ylistän sinua, että jumalallinen terveys kuuluu meille kaikille, että se luomisjärjestelmä kehossa palautuu, että nuo kohtaukset loppuvat ja sieltä, mikä siellä aivoissa on rikki mennyt, niin sinä Jumala luot uudeksi. Me kiitämme ja ylistämme sinun ihmeellisestä avustasi, koska sinä olet kokonaisvaltainen parantaja. Jeesus, sinä huusit ristillä. Se on täytetty ja se on edelleen tänä päivänä voimassa, koska sinä olet sama eilen, tänään ja iankaikkisesti. Jos mä haluan rukoilla sukukirouksien puolesta, Herra, ilmesty sinä kaikkiin niihin asioihin, joita tässäkin oli, että on sukupolvelta toiselle siirtyviä asioita tai jonkun alueen asioita. Jeesuksen nimessä me rukoillaan, että tämmöiset kiroukset väistyvät ihmisten yltä. On ne sitten tullut mistä syystä tahansa. Että Jeesuksen nimessä kaikki vihollisen ote irtoaa nyt. Jeesuksen nimessä. Kolkatalla voitettu. Kolkatalla voitettu. Ja sä irrotat ottees näistä ihmisistä ja myöskin kaikista sairauksista, jotka on vihollisvoimien aiheuttamia. Me julistamme vapautusta Jeesuksen nimessä. Tulkoon ihmeellinen parantumisten ja vapautumisten aalto tämän maan ylle. Koko Suomen ylle Jeesuksen nimessä. Niin, että tämä maa tulee terveeksi. Terveeksi, terveeksi Jeesuksen nimessä. Aamen. Ja kiitos teille kaikille, jotka olette lähettäneet näitä rukouspyyntöjä. Nyt ei keritä kaikkia näitä rukoilla, mutta me lähetämme näille kaikille esirukoilijoille näitä viestejä, että ne tullaan kaikki käsittelemään ja rukoilemaan näiden puolesta. Ja opetelkaa itse myöskin rukoilemaan. Opetelkaa luottamaan Jumalaan. Opetelkaa turvautumaan Jeesukseen, sillä hän on parantaja. Ja julistakaa ääneen Raamatusta ne kaikki kohdat, missä sanotaan, Herra on minun parantajani. Hänen haavoinsa kautta meidät on parannettu. Julista aamulla, päivällä ja illalla 3 kertaa lääkärin määräys. Halleluja. Ylilääkärin määräys. Jumalan sana on parantava voima. Halleluja. Ja täällä kiitetään myös TV7, siunaamme TV7, siunaamme Petri Kekäläisen ryhmää. Kiitos, kun tulitte tänne kameroiden kanssa ja tekniikka on pelannut aika hyvin. Kiitos Jumalalle, kun saatiin sen pelaamaan. Siunaamme Martti ja Mirja Ojaresta ja TV7 henkilökuntaa. Kiitos Herra, että saamme lähettää Jumalan sanaa eetteriin. Halleluja.
ja anna sen vaikuttaa vielä vuosikausia. Jumalan sana, se ei koskaan mene mitättömäksi, vaan se on aina voimassa. Ylistetty Herra sinun nimesi, siunaa tämä sana Herran nimessä ja siunaa nämä ihmiset Jeesuksen nimessä. Amen. Halleluja. Sinä katsoja, joka siellä olet toivoton, sana sanoo, että Jeesus antaa tulevaisuuden toivon. Nouse Jeesuksen nimessä, katso Jeesukseen, niin apu tulee ylhäältä. Se ei tule keneltäkään muulta kuin Jeesukselta Kristukselta. Hän on kuollut sinun puolestasi ja hän, yksin Jeesus Kristus, haluaa antaa sinulle tulevaisuuden toivon. Joo, minä voin vahvistaa tuon sain ihan saman, että hän antaa tulevaisuuden ja toivon. Ja laittakaa myös kiitosaiheita TV7:lle. He odottaa teidän vastauksia ja meille myös voi lähettää kiitosaiheita ja rukousaiheita. Ja mun rukous on, että tulee kiitosaiheita yhtä paljon kuin rukousaiheita. Silloin ollaan päästy siihen tavoitteeseen. Halleluja. Siunausta ja kiitos. Kiitoksia. Voin todistaa, että Herra parantaa. Itse mulla oli epilepsia ja nyt on yli 30 vuotta ollut terveenä, että Herra paransi. Uskon kautta Jeesukseen, niin hän parantaa. Kunnia hänelle. Nyt me saamme kuulla, mitä rukous merkitsee Päivi Tyrnille. Ole hyvä ja tule kertomaan 10 minuuttia, mitä rukous merkitsee. Hei vaan kaikille. On hienoa olla täällä mukana ja kokea tätä Jumalan pyhän hengen läsnäoloa. Ja sellaista hengen vapautta, ainakin itse olen kokenut ihanaa Jumalan hengen vapautta ja myöskin Jumalan pyhyyttä. Ja ajattelinkin tässä, että stay here, don't leave. Että pysykää täällä, älkää lähtekö mihinkään, että me tarvitaan sitä läpimurtoa ja täytyisi pysyä samassa paikassa ja rukoilla, kunnes se tulee. Joo. Koska rukouksessa on todella voima ja kun me yhdessä rukoilemme, Jumala ilmestyy. No niin, Jorma soitti minulle joku aika sitten ja kysyi, että voisinko kertoa, mitä rukous minulle merkitsee ja muutaman asian tähän sitten olen ottanut omasta elämästäni. Rukous merkitsee minulle ennen kaikkea elämän yhteyttä Jumalan kanssa. Saan rukouksen kautta olla yhteydessä kaikkivaltiaaseen kolmiyhteiseen Jumalaan, Isään, Poikaan ja Pyhän Henkeen. Ja tavallaan se merkitsee jo sitä, että saan elää niin kuin Jumalan kanssa, Jumalan läsnäolossa. Kaiken elämän keskellä, olkoon päivä tai yö. Ja joskus meistä tuntuu, kun me niin kuin elämässä olemme sellaisten pilvien alla, raskaiden pilvien alla, ja on vaikea rukoilla. Ja ainakin minulle tämä kuva puhuu hyvin paljon, että jos sellaisena päivänä nousemme lentokoneeseen, ja me nousemme niiden pilvipeitteiden läpi sinne ylös, jossa ei enää ole pilviä ja on kirkas sää, aurinko paistaa, kaikki on selkeää. Ja jotenkin rukous on minulle jotain tällaista, että saan nousta elämän monien kysymysten yli Jumalan läsnäoloon, sinne Jumalan luokse ja katsella hänen näkökulmastaan, hänen mahdollisuuksistaan käsin myöskin oman elämän ja kaikkien asioiden tilannetta. Ja tähän liittyy hyvin paljon myöskin tällainen kiitos, ylistys ja palvonta, koska silloin kun saan olla siellä Jumalan läheisyydessä kiittämässä häntä, kuka ja millainen hän on, ja ylistää hänen suuruuttaan, niin kun nostaa katseeni pois itsestäni sinne häneen ja ihmetellä, kuka Jumala onkaan ja mitkä ovat hänen mahdollisuutensa. Ja silloin minullekin avautuu jotain uusia näköaloja ja voin katsoa uusin silmin jotain vaikeakin tilannetta.
Ja Raamatussa on paljon kuvattu, millainen Jumala on. Ja tavallaan sieltä nousee sitten Pyhä Henki voi nostaa niitä asioita esille, millainen Jumala on. Saan katsella niin kuin Jumalan kasvoja Pyhän Hengen kautta. Ja ehkä omaan elämääni liittyy paljon näissä hetkissä sitä, että olen saanut kokea sisäistä parantumista, eheytymistä, vapautumista, semmoista taakkoja on otettu pois minulta tai rohkaistumista. Olen uskaltanut tehdä jotain valintoja tai tehdä jotain asioita, mitä Jumala on puhunut sydämelleni. Ja ajattelin vielä eilen illalla, kun istuin täällä tilaisuudessa sitä, että kun tulin uskoon 15-vuotiaana ja opettelin sitten sitä rukoilemista ja tuntui, että kun 10 minuuttia on rukoillut, niin kaikki rukoukset on sanottu eikä enää osaa sanoa mitään, enkä osannut kuunnellakaan Jumalaa. Ja sitten sain täyttyä Pyhällä Hengellä noin 2 kuukautta uskoontulon jälkeen. Ja tuo rukouselämä jotenkin vaan ihan itsestään avautui. Muistan, olin siis 15-vuotias koululainen. Saatoin tulla koulusta kotiin ja olla 2 tuntia rukouksessa. Aika vaan hujahti, en tajunnut edes ajankulua. Ja se Jumalan Pyhän Hengen vaikutus rukouksessa, niin se on semmoinen ihmeellinen asia. Jumala niin kuin avaa henkensä kautta niitä rukouksen asioita ja tuo meidän sydämiimme niitä asioita, mitä tulee rukoilla. No, sitten minulle tuli tosi voimakkaasti vielä mieleen tämä, että rukous on tulemista lähteelle. Se on tulemista Jeesuksen luokse niin kuin juomaan siitä elävän veden lähteestä. Ja Jeesus sanoo täällä Johanneksen evankeliumissa, täällä eilen joku luki 8. luvusta ja 7. luvussa, Jeesus sanoo täällä, tai hän huutaa juhlan viimeisenä päivänä, Jeesus nousi seisomaan ja huusi, jos jonkun on jano, tulkoon minun luokseni ja juokoon. Joka uskoo minuun, niin kuin Raamatussa sanotaan, hänen sisimmästään juoksevat elävän veden virrat. Tämän hän sanoi hengestä, jonka häneen uskovat tulisivat saamaan. Jumala haluaa täyttää Pyhällä Hengellä, ja Pyhä Henki on rukouksen henki, joka johtaa meitä rukoilemaan ja ohjaa meidän rukoustamme. No sitten myöskin tuo rukous on sitä, että saan tulla valoon, kun tulen Jumalan läsnäoloon. Tulen valoon ja totuuteen, ja kyllä minä saan tehdä parannusta suurin piirtein joka päivä jostain asiasta kuitenkin. Ja tavallaan siinä saan kokea sitä puhdistusta Jeesuksen veren kautta. Rukouksessa saan olla Jumalan kasvojen edessä ja Jeesuksen veri puhdistaa. Saan ottaa vastaan anteeksi antamusta ja Jumalan armoa. Ja mä uskon, että tämä on niin tärkeä asia, jotta meillä olisi uskallus tulla Jumalan luokse. Ilman tätä puhdistusta ei ole sitä uskallusta. Jumala haluaa puhdistaa meitä, että meillä olisi avoin pääsy Jumalan luokse, Jumalan läheisyyteen. No tietenkin sitten rukous on sitä, että voin kertoa tarpeeni, taikka kaikki, tuoda kaikki ongelmat ja kysymykset ja tarpeet Jumalalle tiettäväksi. Ja kaikki pelot ja huolet. Ja kyllähän niitä riittää ihmisen elämässä. Omasta puolesta ja monien ihmisten puolesta. Mutta se on ihanaa, että saa niin kuin vuodattaa Herralle kaiken. Saa kertoa hänelle, että tarvitsen Jumala sinua tässä. Tarvitsen kaikessa Jumalaa. Ja saan myöskin odottaa, että Jumala kuulee ja hän vastaa. Hän on voimallinen vastaamaan ja auttamaan. Ihan jokapäiväisen elämän tarpeet saa kertoa Jumalalle. Ja tavallaan siihen tulee sellainen niin kuin tuntu, että auttaja on aina lähellä. Jumala on aina valmis auttamaan. Hän tahtoo auttaa. Apu on niin lähellä kuin rukouksen päässä. Se on siinä aivan meidän ulottuvillamme. Avuksesi huuda minua hädän päivänä ja minä tahdon auttaa sinua ja sinun tulee kunnioittamaan minua.
Ja tietenkin sitten rukoukseen liittyy ainakin omassa elämässäni tämä Raamattu, että Raamattu on siinä aina mukana, varsinkin jos sillain rauhassa kotona rukoilen, niin Jumala voi muistuttaa sanastaan, lupauksistaan ja myöskin ohjata minua rukoilemaan sanansa mukaisesti niitä rukouksia. Ja täytyy... Ja monesti on tullut joku Raamatun kohta sydämelle jonkun asian kanssa. Ja on aivan kuin sellainen uskallus lähestyä tuon Raamatun sanan ja lupauksen pohjalta Jumalaa. Ja jotenkin odottaa, että nyt Jumala varmasti kuulee. Ja minulla olisi moniakin tilanteita ja kertomuksia tästä, mutta tästä tuli mieleen tämä, kun menimme erään kerran aktiomatkalle ja valmistelimme sitä huolellisesti useiden kuukausien aikana. Ja yhä uudestaan minulla oli tuo Jumalan sana toisesta korintolaiskirjeestä 10. luvusta, että me vangitsemme jokaisen ajatuksen kuuliaiseksi Kristukselle. Ja me rukoilimme sitä tuon tiiminkin kanssa yhdessä, että me voisimme kertoa evankeliumia niin, että ihmiset ymmärtäisivät Jeesuksesta, Kristuksesta sen evankeliumin. Ja tuossa aktiossa tuli 10 ihmistä uskoon Euroopassa. Ja se oli sellainen niin kuin Jumalan ihme ja myöskin minua rohkaisi tämän rukouksen alueella, että kun me vetoamme Jumalan sanan lupauksiin, niin Jumala vastaa omasta sanastaan, kun me rukoilemme. Se on hänen tahtonsa mukaista rukousta myöskin. No tietenkin sitten rukous on Jumalan tahdon etsimistä, johdatuksen etsimistä, neuvojen ja ohjauksen etsimistä. Ja täytyy sanoa, että tässä olen kovin heikko ja tunnen, että tarvitsen Jumalaa ihan kaikessa. Hän on neuvonantaja ja monesti menen mihin tilanteeseen tahansa, vaikka seurakunnassa johonkin palaveriin. Niin kyllä minä paljon rukoilen, että Herra, anna viisautta, johdata, ohjaa, anna meille yksimielisyyttä, ohjaa meitä nyt oikeaa suuntaa eteenpäin. Kaikissa asioissa saamme mennä rukouksiin rukoillen eteenpäin. Ja sitten vielä viimeiseksi haluan sanoa, että tämä esirukous... Esirukous on niin Jumalan mielen mukaista rukousta. Joku on sanonut, että esirukous on rakkautta polvillaan. Ja kun me rukoilemme toisten ihmisten puolesta, silloin me olemme välittämässä Jumalan rakkautta, Jumalan tahtoa, Jumalan suunnitelmaa niiden ihmisten elämään. Me voimme kantaa esirukouksiin, tai minä voin kantaa esirukouksiin omaa perhettäni, läheisiäni, ystäviäni, seurakuntaa, kaikkia niitä ihmisiä, jotka minun elämänpiirissäni ovat, mutta myöskin kaikkia kohtaamiani ihmisiä, tai ketä Jumala laskee minun sydämelleni. Hän voi laskea vaikka minkälaisia asioita meidän sydämellemme, ja tavallaan se on sellainen ihmeellinen asia, että rukousta ei voi rajoittaa. Rukous ulottuu ihan minne vaan, koska Jumala on kaikkivaltias, kaikkialla läsnä oleva ja voimallinen Jumala auttamaan. Ja kun me rukoilemme, niin me emme tiedä, mitä kaikkea alkaakaan tapahtumaan, kun Jumala pääsee vaikuttamaan. Ja on monesti tullut sellaisia rukoustaakkoja sydämelle, jotka ovat saattaneet olla lyhyen aikaa tai pidemmän aikaa. Ja sitten joskus olen saanut aivan kuin vahvistusta siihen, että tämä oli Jumalan antama taakka rukoilla jonkun tilanteen tai asian puolesta. Esimerkiksi silloin, kun oli tämä World Trade Centerin isot iskut siellä Yhdysvalloissa, minulla oli erikoinen päivä. Minulla oli koko päivä aivan valtava tuska ja taakka sydämessä. Ja minä rukoilin ja huusin Jumalaa, enkä ymmärtänyt mitään, mistä on kysymys. Kunnes sitten iltapäivällä, joskus 5 aikaan iltapäivällä, kuulin, mitä on tapahtunut maailmalla. Ja silloin minä ymmärsin, että tuo hirveä tuska minun sydämessäni, se liittyi siihen tapahtumaan, koska se oli aivan sellaista fyysistä kipua, lähes koettavissa olevaa kipua. Eli Jumala voi antaa meille tällaisia taakkoja. Ja hän auttaa, antaa meille myöskin voimaa rukoilla. Ja omassa elämässä olen kokenut, että kielillä puhuminen rukouksessa, niin kyllä se on ollut suuri sellainen apu ja sellainen, joku sellainen niin kuin salainen ase.
monissa tilanteissa. Se on ollut ihmeellistä, kun on rukoillut kielillä ja rukoillut hengessä, niin on kokenut, että Jumala jotenkin aukaisee jonkun väylän tai jonkun tilanteen, vaikka ei oikein ymmärrä sitä, mutta huomaa, että nyt tapahtuu. Eli rukous on Jumalan antama mahdollisuus meille, etuoikeus meille kristityille. Mutta se on oikeastaan meidän papillinen tehtävämme. Se on meidän tehtävämme, uskovien ja seurakunnan tehtävä täällä maailmassa. Me voimme odottaa Jumalan ilmestymistä. Kun me rukoilemme, me voimme odottaa kaikkivaltian Jumalan väliin tulemista, asioihin puuttumista ja sitä apua ja sitä suunnitelmaa, mikä hänellä on. Rukous avaa taivaan. Rukous avaa taivaan. Se on avain Jumalan maailmaan ja Jumalan mahdollisuuksiin. Saakoon Herra sytyttää meidän sydämiä tästä rukouksesta ja saamme kulkea rukoilleen. Aamen. Kiitos Päivi. Heti tuntuu tästä, nyt ruvetaan rukoilemaan, että jatketaan tästä eteenpäin. Ja Mika voi tulla tänne jo ja valokuoro sieltä ylältä voitte jo tulla tänne alas samalla. Päivi sanoit, että se on niin ihmeellistä, kun Pyhä Henki siihen rukoukseen tulee mukaan. Ja täytyy sanoa, että joo, että se on ihmeellistä, kun yhdestä rukouksesta voi puhua vaikka koko illan. Ja kun Pyhä Henki tulee siihen mukaan, että mitä tässä rukouksessa oikein tapahtunut. Siitä voi yhden illan kyllä ihan eikä riitäkään välttämättä ja voi samalla matkustaa, rukouksessa voi matkustaa ympäri maailmaa, että jos ei silloin varoja matkustaa maailmaa, niin rukouksessa voit matkustaa. Ja Jumala on mukana siinä, niin on turvallinen matka. No niin, sitten on tukipuheen aika. Jean, eli meidän Janne puhui tänään siitä, ketkä olitte päiväkokouksessa, että miten tärkeää on niin kuin tarttua siihen kairoshetkeen. Eli siihen, että kun Jumala alkaa puhua jotain, niin olla siinä valmiina. Ja sitten hän puhui siitä, että oli se esimerkkinä se hautakivi, että kun siinä on meidän syntymähetki ja sitten on meidän kuolinpäivä ja sitten siinä on välissä se viiva, että mitä siinä viivassa, eli meidän elämässä tapahtuu, että miten tärkeää se on. Ja vähän tähän liittyen mä halusin kertoa sitten teille vielä, että mitä Janne puhuu, kun me oltiin siellä Hattulan kotikirkossa. Hän nimittäin kertoi siitä, että meidän niin kuin suhdetta Jumalaan voidaan ajatella myös niin kuin aurinkona ja kuuna. Sirkku puhuu teille siitä, tai meille siitä Jumalan Pyhän Hengen tulesta, että Jumala ja aurinko on niin kuin semmoinen tuli. Se on niin kuin valo, niin kuin mainittiin, joka loistaa, tuli, joka palaa ja muuta. Ja sitten jos me ajatellaan kuuta, niin kuu on taas, kuussa ei ole niin kuin valoa itsessään, että kuu on tavallaan niin kuin peili, mikä heijastaa sitä auringon valoa. Ja me ihmiset ollaan vähän niin kuin se kuu, että meidän tehtävä on heijastaa sitä Jumalan valoa, eli sitä aurinkoa. Ja välillä meidän elämässä voi olla sellaisia tilanteita, että on sitä pilvipeitettä siellä välissä, niin kuin puhuttiin äsken tai kuultiin äsken. Tai voi olla, että se kuu loistaa vaan puolikuuna. Tai sitten jos ei mene niin kauhean hyvin, niin se on se pieni kuun sirppi. Tai sitten kun niitä pilviä on niin paljon edessä, niin ei näy mitään. Mutta Jumala haluaa, että se auringon valo loistaa sieltä kuusta aina. Ja hän on niin kuin rukouksen päässä, niin kuin sanotaan, että niin Jumala haluaa olla läsnä meidän elämässä. Ja se mitä, niin kuin, nyt unohtakaa, että tämä on uhripuhe, niin että se mikä, niin kuin, mitä Jumala haluaa ennen muuta on meidät itsemme. Hän haluaa niin kuin meidän sydämme ja hän haluaa sitä, että me ollaan hänen läsnäolossaan. Ollamme niitä 15-vuotiaita tai ollamme vähän niin kuin varttuneempia tai muuta, niin Jumala haluaa sitä, että meillä olisi hänelle aikaa. Se on ykkösasia. Sitten me voidaan palvella lahjoillamme Jumalaa. Joillekin Jumala on antanut niin kuin aivan erinomaisen kyvyn tehdä ruokaa ja palvellaan keittiössä, niin se on tosi iso lahja.
tai sä voit olla ylistystanssia, tai sä voit vaan kohdata ihmisiä, rukoilla ihmisten puolesta, se on tosi tärkeää. Ja Jeesus sanoo niin kuin Raamatussa, että jokainen, joka antaa toiselle yhdelle vähäisimmästä vaikka maljalliseen vettä, niin se ollaan tehty hänelle. Ja siellä Itämaissa oli ilmeisesti semmoinen tapa, että kun sitä vettä annettiin, niin annettiin aina se malja tai lasi piripintaan. Ja Daavidhan sanoo psalmissa 23, että minun maljani on ylitsevuotavainen. Mutta sitten kun Jeesus ottaa sen Jumalan matematiikan mukaan, niin tapahtuu se just, mistä oli Johanneksen evankeliumissa puhe, että Jeesus sanoi, että kun hän antaa sitä vettä juodakseen, niin meidän sisimmästä alkaa niin kuin vuotaan elävän veden virrat. Eli meillä ei ole sitä janoa. Ja tämä on Jumalan matematiikkaa. Ja sama pätee myös antamiseen. Ja Raamatussahan antaminenkin on yhdenlainen lahja. Että jos sä nyt vaikka oot täällä ja mietit, että mikä sun lahja on, tai miten sä voit palvella Jumalaa, tai oot siellä kotikatsomossa, niin yksi tapa niin kuin palvella Jumalaa on antaa, siis rahaa. Ja Raamatussahan Luukas 8 kerrotaan siitä, mitä Jeesus vaelsi kaupungista toiseen. Ja hänellä oli mukanaan, hän seurasi tietysti opetuslapset, mutta siellä oli myös naisia, jotka auttivat taloudellisilla varoillaan. Varmaan siellä oli miehiäkin, jotka autti taloudellisilla varoillaan. Eli yhdenlaista pyhien palvelusta. Ja se on se, mitä me saadaan niin kuin tehdä, kun me annetaan. Eli me ei anneta ainoastaan, tai se antaminen, niin ei siinä ole kyse siitä, että mitä me saadaan, vaan siinä on se, että me voidaan niin kuin palvella Jumalaa ja heijastaa sitä Jumalan valoa muille sillä, että me annetaan. Annetaan me niitä lahjojamme, annetaan varoja tai muuta, niin se on aina sitä Jumalan rakkauden heijastamista. Ja se niin kuin huipentuu siinä, että Jeesus antoi ja Jumala antoi poikansa, Jeesus antoi itseensä meidän tähden. Ja se antaminen on Jumalan niin sydämen mukaista ja niin Jumalalle tärkeää. Ja Jumalalle on tärkeää se ajatus, että me iloitaan siitä, että me saadaan antaa. Se voi olla pieni poika, jolla on 5 leipää ja 2 kalaa. Varmaan sillä oli muitakin, jotka olisi voinut antaa. Mutta hän halusi antaa sydämestä ja se oli hänelle tärkeää. Ja Jumala siunasi sen moninkertaisesti. Ja sama asia on se, että jos me annetaan, jos me luovutaan jostain ja laitetaan sinne seiskaan vaikka tämän tekstiviestin kautta tai tilille rahaa, niin samalla tavalla Jumala voi ottaa sen niin kuin antamisen käyttöönsä ja moninkertaistaa sen valtaviksi virroiksi. Ja nythän meillä tämän tilaisuuden järjestää, kiitos ensinnäkin Hämeenlinnan Saalem-seurakunnalle, että saadaan olla täällä, mutta taloudellinen vastuu on sitten TV7 ja Kolari helluntai-seurakunnalla. Ja sen jälkeen, kun kaikki kulut on saatu maksettua, niin Kolarin tästä osuudesta lähtee sitten se ylijäämä osuus ICEJ:n, eli Jerusalemin kansainvälisen kristillisen suurlähetystön työhön, sinne missä apu on tärkein. Ja aikaisemmin tosiaan, niin kuin eilen oli puhetta, niin me ollaan kerätty näillä ylijäämillä tai ollaan saatu lahjoittaa ja palkata 10 lähetystyöntekijää Indonesiaan. Kiteeltä saatiin se vene sinne. Ja sen lisäksi ollaan Ukrainaa, Venäjälle, Israelin muihin kohteisiin, Intiaan ja muuta pystytty lähettämään tässä vuosien varrella. Ja ne niin kuin pienet niin kuin ne annit, niin niistä tulee iso puro ja valtava siunaus sitten. Ja tämä maljallinen vettä, niin se alkaa niin kuin todella tulee isoiksi virroiksi. Eli Jumalalle nämä asiat on hirmu tärkeitä. Ja sen kautta me pystytään taas sitten pyörittämään tätä toimintaa ja olen monille ihmisille siunauksiksi, ei vaan täällä, vaan se, että kaikki, ketkä olette Suomessa tai ulkomailla, sitten katsotte tätä ohjelmaa. Teillä näkyy nyt siellä ruudun alareunassa nämä tilitiedot, mihin te voitte lähettää sitä rahaa. Me kerätään täällä uhri ja sen lisäksi tuolla takana on sitten maksupääte, millä voitte maksaa myös sitten uhria. Mutta ennen kuin kerätään, niin siunataan vielä yhdessä tämä uhri. Olkaa hyvä ja nouskaa seisoon.
Jeesus, kiitos siitä, että sä oot antanut meille niin paljon. Ja kiitos siitä, että sä oot meidän aurinko ja me saadaan olla nyt se kuu, joka heijastaa sun valoa. Ja antaa siitä, mitä meillä on eteenpäin. Herra, siunaa tämä uhri ja siunaa kaikki, jotka niin kuin tulee siunatuksi tämän uhrin kautta. Ja kiitos siitä, että myös me tullaan siunatuksi sillä, että me saadaan olla siunaamassa heitä. Herra, kiitos näistä päivistä ja mä haluan kiittää tässä kaikesta ja jokaisesta ihmisestä täällä, mitä on ollut. Että meillä on ollut hyvä olla yhdessä ja tästä on hyvä jatkaa eteenpäin. Sun nimessä, amen. Silloin pemari, valkoinen pemari X5 parkkeerattu väärään paikkaan, niin ole hyvä ja mene siirtämään se heti pois sieltä. Ja vahtimestarilta voit kysyä lisää ohjeita, mihinkä voi parkkeerata. Nyt otetaan yksi laulu ja sitten Katri Mälkiä Larma tulee antamaan todistuksen. Bye.
Hei, mä rukoilen ensin tähän. Kiitos Herra, että mä saan olla tässä kertomassa sun teoista mun elämässä. Ja kiitos Pyhä Henki, että sä autat mua tuomaan esille sen, minkä sä tahdot tässä tilanteessa tulevan. Ja jos on jotain, mitä mulla ei ollut mielessä, niin sulla on lupa tuoda siihen nyt uutenakin. Jeesuksen nimessä, aamen. Mie kerron rukouksesta, kuinka ollakaan. Ja mä olen rukousvastaus myös. Mä olen rukousvastaus mun äitin esirukouksiin, joka rukoili ja taisteli, että mä tulisin uskoon. Ja äitini oli esirukoilija. Ja se on siunaus. Se ei ole itsestään selvää, että mä yleensä synnyinkään. Kun äitillä oli tyrä, joka oli leikattu joku aika aikaisemmin, ja sitten viime hetkessä ne päättivät siellä synnytyksessä, että mut otetaan keisarileikkauksen kautta ulos. Ja jos ei näin olisi tehty, me olisi molemmat kuoltu, sekä äiti että minä. Ja silloin äiti sanoi, että hän antaa tämän lapsen Herralle. Ja se on iso siunaus, että on tämmöinen uskova äiti esirukoilija, joka antaa Herralle. Ja siunattu on ne kaikki äidit, jotka rukoilevat lasten puolesta. Mutta sekään ei ole vielä itsestään selvää, että mä olisin tässä ollut nytkään. Että mun elämässä on ollut tilanteita, joilla mä olisin voinut kuolla useamman kerran. Ja yhdestä mä nyt kerron teille, että 2007 mulla puhkesi umpilisäke. Ja mä luulin, että kun sitä norovirustautia oli joka puolella, että mulla on se norovirus. Ja mä vaan oksentelin ja olin kuumeessa ja en pystynyt syömään ja heikko olo. Ja viikon olin sairastanut ja mies lähti hakemaan mulle vatsatautilääkkeitä. Ja hirveä kipualto iski lävitte. Ja Mie sitten soitin hänelle, että tuu äkkiä kotiin ja soita ambulanssi, että nyt on sellaiset kivut, että mä en kohta kestä enää. Ja mut vietiin sairaalaan ja sitten ne tutki siellä ja elimistö oli niin sekaisin, että raskaustestikin näytti positiivista. Ja loppuviimeksi siellä ei sisuksissa ollut mitään muuta kuin sitä tulehdusnestettä. Eli mut leikattiin vielä samana iltana ja otettiin kaikki pois, mitä saatiin. Ja mä en sairaalaan sitten toipumaan ja tarkkailuun. Ja mun täti kävi siellä kattoon yksi päivä ja kun hän lähti pois, niin yhtäkkiä mun hengitys pitää sellaista ääntä, että mä hälytän siitä nappulasta hoitajat, tule tänne, että mulla on jotain omituista, kun mulla on tuommoinen ääni kuuluu hengityksestä. Ja mun vietiin tarkkailuun yöksi ja mä joudun hengityskoneeseen asti. Mutta mulla oli esirukoilijoita, oli mun äiti ja mun mies ja sitten sukulaiset ystävät ja ympäri maailmaa lähetettiin ulkomaille asti rukouspyyntöjä mun puolestani. Ja itsekin näin sitten semmoisen pimeän tunnelin, että siellä näkyy valo päästä, että ei tämä mun elämä lopu tähän. Ja niin kävi, että rukousten kautta tulehdusarvot alkoi laskea yliluonnollisen nopeasti ja mun keuhkoista otettiin ne tulehdusnesteet pois. Vaikka kesti se toipuminen puoli vuotta ennen kuin mä olin fyysisesti semmoisen terveen ihmisen kunnossa, että mä kykenin työtä tekemään ja muuta, niin se oli Jumalan suuri ihme, että mä olen tässä. Sitten on nämä Herra auta -rukoukset on ollut monta kertaa, joskus kun on hätä, niin ei kerkeä muuta kuin Jeesus auta tai Herra auta. Ja se on hirveän tehokas ja voimakas rukous. Ja mulla on ollut auto-onnettomuustilanteita ja läheltä piti tilanteita, joista tämä rukous on auttanut niin, että mä olen tässä edelleen. Että yhden mä kerron, se oli pari vuotta sitten, ajettiin miehen kanssa autolla. Ja yhtäkkiä niin siinä oli kaiteet ja kaikki ja rekka tulee vastaan. Joku lähe ohittaa sitä rekkaa suoraan päin meitä.
ja ei ole mitään, mihin väistät. No minä laitoin silmät kiinni ja Herra auta, että mä ajattelin, että kohtako rysähtää. Sitten mies sanoi, nyt se auto meni ihmeellisesti tuonne rekan perälaudan alle. Se, ja tuli vastaan, niin se nokka oli jo siellä perälaudan alla. Ja mä en usko, että se luonnollisesti pystyi se nainen sen sinne siirtämään. Uskot että siinä enkelit auto. Että tämmöinen Jumala meillä on. Että hän on niin ihmeellinen. Ja sitten se, että mä oon oppinut sen, että kannattaa aina Herrat pyytää johdatusta elämässä ja kysyä, että mitä hän haluaa, koska hän tietää paremmin, mikä on mun parhaaksi ja kaikille parhaaksi. Ja mä oon opetellut silleen rukoilemaan, että mä rukoilen sitä, että niin kuin Herra mulle opetti, että mitä valtaa pyhässä hengessä, niin ensin pysähtyä ja kysyä. Ja kuunnella ja sitten totella. Koska monesti me mennään ja höselletään eteenpäin omien ajatusten mukana, niin me ei silloin mennä välttämättä siinä Jumalan niin kuin parhaassa tahdossa. Mutta jos me pysähdytään ja kysytään, Herra, haluatko, että mä lähden tonne? Tai haluatko, että mä jään kotia? Mä aina kysyn, että esimerkiksi nämä konferenssireisut, kun tiimin mukana on, niin mä kysyn, että Herra, haluatko, että mä lähden? Herra sanoi, että joo, että lähde. Niin silloin mä lähden, vaikka mua väsyttäisi, vaikka mulla tuntuisi joltain. Mä tiedän, että se on siunaus mulle ja jokaiselle muullekin, ketä mä palvelen. Ja sitten kun hän vastaa, niin me kysytään häneltä asioita. Yksi on, että kysytään rukouksena. Kysyn hirveästi aina Herralta kaikenlaista. Tiedän, että hän ymmärtää ja hän on viisas monessa asiassa, että pitäisikö mun tehdä noita ja näin. Ja mitä tämä tarkoittaa? Niin tästä joku esimerkki. Mä kerran kysyin, mä en ollut vielä koskaan kokenut masennusta. Mä kysyin Herraa, että mitä kun ne ihmiset puhuu aina, kun on masentuneita, että millaista se on? Arvatte, kun Jumala vastasi. Yhtäkkiä mulla oli ihan hirveä olo. Ei se tullut heti vasta, joku päivä myöhemmin. Mä sanoin, että Herra, mikä mulla on, kun mulla on niin kamala olo. No, siinähän kysyit, että mitä se masennus on. Se on tällaista. Mä sanoin, että Herra, ota pois, riittää jo, nyt mä ymmärrän. Mutta ihan oikeasti, me voidaan rukoilla asioita. Ja Herra vastaan näyttää meille. Mooseskin rukoili, että näytä mulle sun kirkkautesi. No aika nuorena uskovaisena mä rukoilin sitä, kun mä mietin Raamatussa, puhuttiin paljon pyhyydestä. Että mitä se pyhyys on, kun en mä ymmärrä, se on sellainen sana, mitä mä en ymmärrä yhtään. Että mä paastosin ja rukoilin, että näytä mulle pyhyydestä. Se oli aika hurja rukous. Ja mä lauloin sitä sitten pyhä pyhä Herra Sebot kädet pystyssä ja yhtäkkiä Jumalan pyhyys tuli. Ja mä en pysty mitään muuta kuin huutamaan, että Jeesuksen veren kautta, Jeesuksen veren kautta, Jeesuksen veren kautta. Kesti muutamia sekunteja, mutta mä tiesin, että mä olisin kuollut siihen paikkaan, jos mä en olisi seisonut siinä Jeesuksen veren kautta. Me ollaan vähän koettu täällä Jumalan pyhyyttä täällä konferenssissa, mutta me ainoastaan puhutaan seisoa ja olla siinä läsnäolossa Jeesuksen veren kautta. Mutta Jumala vastaa niin monella tavalla, niin erilaisiin rukouksiin. Ja se, että mä nuorena joskus rukoilin, että Herra, jos mä menen susta kauas, niin tuo mut lähelle. No se on hyvä rukous näin, mutta vielä paremman rukouksen mä oon oppinut. Herra, pidä mua lähellä ja vedä vielä lähemmäs. Koska me tarvitaan sitä lopun aikana, että me ollaan niin lähellä Herraa, kun me voidaan oikeasti olla. Ja vielä mä semmoisen pienen hauskan, eihinkö mä lyhyen, joo. Että kun mä olin Hillasuolla ja mä rukoilin sitä, kun mulla oli työpaikkahaastattelu tulossa, että en mä halua, että mun naama on rokonarpinen, ne polttiaiset pistelee sen ihan ruvelle. Niin Herra lähetti mulle sudenkorennon syömään kaikki ne ötökät tuosta naamaan edestä ja surras siinä. Ja sen on kaiken aikaa, kun mä keräsin siinä ja sitten se lähti pois. Mutta kato, hän pitää huolen meistä tavalla tai toisella. Aamen. Kiitos Herralle. Hän pitää kaikista asioista huolen. Katri tuli Kolarista ja Jukka tulee sitten täältä Hämeenlinnasta.
Hattulasta, joo, ja valokuoro voisi valmistautua sieltä tulemaan. Niin, Jumalan rauhaa teille kaikille. On ollut erikoinen viikonloppu todella minullakin, ja mä lainaan vähän Raamattua toisesta kuningasten kirjasta 20. luvusta, ja siellä on kuningas Hiskian sairaus. Ja kun mä sairastuin huhtikuun 12. päivä, se edellinen yö meni vielä valvotessa, että eli 11. päivä ja 12. päivä muuta loppui happi kesken. Olin leipäkirkossa työssä ja 2-3 laulua oli laulettavana, mutta 3:tta laulua en pysty laulamaan. Happi oli seis. Ja nopeasti kotiin ja kodin kautta nopeasti sairaalaan. Ja kun otettiin kokeita, niin hyvin nopeasti todettiin, että mulla on molemmissa keuhkoissa laajennettu keuhkoveritulppa. Ja lääkärit piti sitä ihan ihmeenä, että mä olen yleensä hengissä. Lääkäri tuli yöllä 12 aikaa, kun minut vasta 12 päästettiin osastolle, niin lääkäri sanoi, että Nieminen, 4 tuntia, niin sinun pääsi päällä olisi lakana. Eli ollaan viety kylmiöön. Mutta Jumala ilmestyi. Jumala ilmestyi ihmeellisellä tavalla. Ja minä aloin toipumaan. Ja kuningas Hiskia sairastui. Ja Jesaja ilmoitti hänelle, että sinä tulet kuolemaan tähän sairauteesi. Ja mä muistin tämän paikan osastolla. Mä myös itkin, mutta en pystynyt kääntymään seinään päin, koska oli niin kaukana se seinä, mutta olin kaikessa hiljaisuudessa yksin ja itkin. Ja ihan niin kuin tuntui sisimmässä siellä, että minä kuolen. En ehtinyt edes vaimolle sanomaan hyvästä, mutta Jumala tuli. Ja seuraavana päivänä sanottiin, että sinun happiarvosi ovat nousseet. Nimittäin minulla oli happisaturaatio alle 80. Se on niin matala, että alkaa olemaan hengitys pois. Kesti muutama kuukausi tätä jälkihoitoa. Ja heinäkuussa tuli niin erikoinen viesti minulle. Minä kaaduin kotona. Minulla oli heikko tasapaino. Mä en oikein hallinnut. Mä olin niin huonossa kunnossa vielä kesänäkin. Mä kaaduin ja meillä on käytävällä semmoinen narumatto, johon tulee pää edellä täysillä, niin se ei ole kauhean ihmisystävällinen. Se ottaa aika rajulla tavalla vastaan. Ja mä sanoinkin, että pitäisikö mennä setan kulkueeseen, kun mulla on naama punainen, sininen ja musta ja kaikki mahdolliset värit. Mutta mä pääsin heti sairaalaan. Ja ihmiseltähän hyvin harvoin kuvataan kallo. Mutta minulta kuvattiin kallo. Ja tuloksena oli se, että mulla oli aivoissa aivoaneurysma, joka tarkoittaa sitä, että mulla oli aivoissa aivovaltimon pullistuma. Se oli silloin 8-millinen, kun se löydettiin, mutta kun pääsin Tampereen sairaalakirjoille, se oli jo 13-millinen, ja lääkäri sanoi, että se on nopeasti leikattava tai otettava pois sieltä. Sitä ei voi tietenkään leikata, vaan se otetaan. En tiedä, mikä nykyaikainen lääketiede on, että millä se saadaan pois. Ja tiedättekö, mä menin maanantai-aamuna kello 7-5 toimenpiteisiin, ja se kesti pitkän aikaa se valmistelu. Siinä kun on potilas vuoteella, niin siinä ei liikuta, ei sitten milliäkään. Ja lähdetään täältä nivusista pitkin kehoa, tullaan tänne ja mennään sinne
aivoihin ja minulla on täysin hebreaa, mitenkä se tapahtuu. Mutta minä olin maanantaina 5:00 taussissa ja pääsin tiistaina 15:00 kotiin. Amen. Terveenä. Amen. Mutta ei kaikki vielä tässä ollut. Mä olin unohtanut sen, että minussa on joskus 2019 tavattu alkava keuhkosarkoidoosi. Ja se oli kai semmoisessa stabiilitilassa. Se on syövän tapainen sairaus. Ja vuoden viimeisenä päivänä mä olin ollut kokeissa. Ja vuoden viimeisenä päivänä Hämeenlinnan johtava keuhkolääkäri soitti mulle ja sanoi, että kuule Jukka, hänellä on hyviä uutisia. Sä voit aloittaa vuoden 2024 täysin terveenä. Sinun keuhkoissa ei ole mitään vikaa eikä näkyä sarkoidoosissa. Ja pöpyhitän pois. Mulla on 7 minuuttia aikaa, enkä mä tiedä nyt mitä mä olen. Käytetty jo. Teillä on nyt pojat vähän erilaiset kellot. Mutta mä haluaisin lukea vielä, vaikka joutuisin linnaan tämän takia, niin mä haluan lukea psalmi 100. Mä olen sen ennen laulannut, mutta nyt mä luen sen. Kohottakaa riemuhuuto Herralle kaikki maa. Palvelkaa Herraa ilolla. Tietäkää hänen kasvojensa eteen tulkaa riemulla. Tietäkää, että Herra on Jumala. Hän on meidät tehnyt ja hänen me olemme. Hänen esikartanoihinsa me tulemme ylistystä veisaten. Kiittäkää hänen nimeänsä, sillä Herra on hyvä. Hänen armonsa pysyy iankaikkisesti ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Ja nyt mä ajattelisin, vaikka 7 minuuttia on ylitetty, niin minuutin ylitän sen, että eikö me huudeta kiitos, kohotetaan riemuhuuto Herralle. Olisiko mahdollista, että noustaisi ylös? Ja tulkaa mukaan, psalmi 100. Halleluja, halleluja. Halleluja, oi halleluja, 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 laulakaamme Herralle. Meni huonosti kuulemaan, otetaan tästä johtajat määrä uudestaan. Kaikki ei laula. Okei, ja mähän huovan uudes parvekkeella katsoa, anteeksi. Ylääänet sieltä. Halleluja, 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 oi halleluja, halleluja. Hän on meidät tehnyt ja hänen me olemme, hänen kansansa ja hänen laitumensa lampaat ja niin edelleen. Kiitos teille. Kiitos tästä viikonlopusta Jormalle ja hänen tiimilleen. Minä olen saanut kokea parantumisen ja Jumala on tehnyt minun kohdallani ihmeen. Amen. Kiitos Jukka näistä sanoista ja rukouksista. Nyt kuullaan ylistystä vielä ja sitten Jorma Lappalainen. Tuu Jorma tänne, niin siunataan. Siunataan Jorma vielä julistaa Jumalan sanaa ennen ehtoollisen viettua. Kiitos Herra, että me saadaan ojentaa kätemme ja siunataan Jormaa tässä palvelustehtävässä, Herra, että
Hän saa puhua levosta käsi, Herra, mitä sinä sydämelle annat sanasi kautta, sana ja hengen voimassa, Herra. Avaa meidän sydämet ja sydämen silmät ottamaan vastaan sinun sanasi Jeesuksen nimessä. Aamen. Halleluja. Amen. Kiitos.
Jumalan sana on elävä ja voimallinen ja terävämpi kuin mikään kaksiteräinen miekka. Se tunkee läpi, kunnes erottaa sielun ja hengen nivelet ja ytimet ja tuomitsee sydämen ajatukset ja aikeet. Annu Varhila on tässä vierelläni. Hänellä on miekka mukana. Ja Herra on puhunut jotain hyvin tärkeää asiaa tämän ajan seurakunnalla. Ja sitten jatketaan siitä. Ole hyvä. Joo. Herra tosiaan tämän viikon aikana puhutellut tiettyjä asioita ja yhtäkkiä tuossa pari päivää sitten niin osa niistä liittyi tähän tilaisuuteen ja laitoin Jormalle viestiä, että onko mahdollisuus tulla jakaa nämä muutama asia ja se tuntui käyvän yhteen sen kanssa, mitä Jormakin on nyt jakamassa. Ja tosiaan asioita on paljon, mutta pyydän, että Pyhä Henki ohjaa ne nyt minun osaltani nopeasti. Mutta aloitetaan tästä hengen miekasta. Vielä tänä aamuna Herra puhui siitä, että sanan ja hengen täytyy olla yhdessä. Niin kuin Sirkku puhui, tuossa sanotaan vierasta tulta ja valitettavasti Suomen Sionissakin on vierasta tulta. Se on niitä Bileamin oppeja, se on niitä nikolaiitteja, jopa Iisebelin henki vaikuttaa. Se on vierasta tulta ja me tarvitsemme Pyhän Hengen tulta ja läsnäoloa. Mutta mistä sinä tunnistat tämä, jos sinä et ole sanassa, sinä et tiedä ja erota, mikä se toinen henki on. Onko se Jumala vai onko se vihollisen? Mutta jos sinä taas olet vain täysin kaikessa hengessä, mutta et tunne kirjoituksia, niin silloinkin sinä hukut, vaan sanan ja hengen täytyy olla yhdessä ja tasapainossa. Ja niin kuin Jorma luki, niin se on juuri se, mikä on tuo asia, hebrealaiskirja 4.12. Mutta mielenkiintoista on se, että mihin Jeesus on valmistamassa seurakuntaansa, morsiantansa. Ja lukekaa vaikka kotona sitten psalmi 149, joka yllätti itsenikin siitä, että veisatkaa Herralle uusi virsi. Ylistysvirsi hänelle hurskasten seurakunnassa. Ja siitä jatkamme eteenpäin. Jae 6 puhuu siitä, että Jumalan ylistys on heidän suussansa ja heidän kädessään kaksiteräinen miekka. Ja aivan niin kuin tässä nimenomaan 7 seurakuntaa on käyty läpitte, niin se on meidän ja koko maailmanlaajuinen tilanne tällä hetkellä. Kaikki nämä löytyvät tällä hetkellä. Ja se, mikä puhutteli minua, on siellä, kun Jeesus sanoo, kun hän itse käyskentelee niiden keskellä, on se, että hänen suustaan lähti kaksiteräinen terävä miekka. Elikkä tuo on nyt meidän keskellämme. Ja siihen liittyy tämä. Tämä on nyt 3. kerta. Suomen maassa, kun Herra on kehottanut ottamaan miekan tupesta ja nostamaan miekan merkiksi Herran hallintavallasta ja hänen sanansa voimasta. Sillä se sana, minkä Herra sanoi, seurakunta on ollut voimaton, se miekka on ollut tupessa. Julistettu sana ei ole ollut terävää ja puhdistavaa. Mutta Herra itse on paljastanut miekkansa ja lähettänyt sen tähän maahan ja se tulee tekemään tehtävänsä.
Mikään ei sitä pysäytä. Se on kaksiteräinen. Siinä on tuomio ja siunaus. Herran ravisteleva myrsky on tulossa. Herra laskee pyhyytensä ja palauttaa Herran pelon keskuuteemme. Kääntykää ja tehkää parannus, sillä taivasten valtakunta on tullut lähelle. Kunnia Herralle. Toinen asia, mistä oikeastaan tämä kaikki alkoi, on, että täällä ollaan koolla, että me odotamme herätystä. Jumalan suvereenia yliluonnollista liikehdintää. Me emme sitä voi synnyttää, me voimme olla sitä edes auttamassa. Ja nämä tilaisuudet raivaavat tietä Suomen maassa sille, mitä Herra on tekemässä. Herra laski kehoituksen sanan, kun en edes tiennyt tästä tilaisuudesta vielä, että hän johdatti katsomaan TV7 arkista Kari Valkosen tekemiä herätykseen liittyviä ohjelmia. En tiedä, mitä osaa katsoa, oliko neljäs vai mikä, niin Jumala täytti hengellä ja alkoi puhumaan siitä, että teillä, meillä täytyy olla odotus. Meidän täytyy kaivata ja janota hänen ilmestymistään. Me ei voida pusertaa sitä. Ja seuraavaksi hän puhuu siitä, että meidän täytyy tyhjentyä, meidän täytyy puhdistautua, meidän täytyy erottautua ja pyhittäytyä. Vain silloin hän tulee ilmestymään. Ja te, jotka rukoilette erityisesti, ja kuka kokee kutsua, niin Herra etsii tällä hetkellä niitä puhtaita astioita, jotka rukoilevat hengessä ja totuudessa, ja jotka ovat antautuneet hänelle koko sydämisesti. Miksi puhun esimerkiksi Asusakadusta? Monet tietää tämän. Niin Herra ihan lähiaikoina muistutti siitä, että William Seymour, Charles Parham ja Maria Woodward Etter, kaikki profetoivat saman sisältöisesti eri puolilla USA:ta noin vuonna 1910. Sitä, että noin 100 vuoden kuluttua Herra laskee vielä voimakkaamman herätyksen ympäri maailman kuin mitä silloin tapahtui. Ja se tapahtui juuri ennen Kristuksen paluuta maan päälle. Ja tähän Herra muistutti unesta, jonka näin lokakuussa 2020. En ymmärtänyt sitä aikaisemmin, mutta nyt ymmärrän. Näytettiin ikään kuin punaista usvaa ja se oli 2/3 täynnä. Se kuvasti Jumalan voimaa ja kirkkautta. Annettiin ajatus, että sitä vielä ladataan. Ei ihan vielä ole aika. Uskon, että tämä on juuri se, mikä on tulossa. Ja tätä meidän tulee janota. Ja sitä, että niin kuin tässä äsken tuli tämä todistus, se pyhyys, mitä me emme kestä ilman Jeesuksen verta, niin hän tulee laskemaan jälleen sellaisen pyhyyden tänne kuin Asusakadulla. Minä odotan ja minä janoan sitä, että kilometrin päässä ihmiset lakoovat sinne rautatieaseman laiturille, eivätkä pääse eteenpäin ennen kuin ovat tehneet parannusta. Sillä Jumalan pyhyys on niin vahva. Ja hän tulee toimimaan täysin suvereenisti. Tätä janotkaa, tätä odottakaa, tätä rukoilkaa, tätä julistakaa. Mutta sana seurakunnalle. Te etsitte voimaani, mutta te ette ole valmiita maksamaan siitä hintaa. Te janoatte kirkkauttani, mutta te ette suostu puhdistettavaksi. Vain puhdas sydämiset saavat käydä eteeni ja vastaanottaa voimani. Nöyrtykää,
puhdistautukaa, pyhittäytykää, niin minä ilmestyn pyhyydessäni ja teen väkeviä ihmeitä keskuudessani nimeni kunnian tähden. Amen. Amen. Halleluja. Halleluja. Herran sana on voimallinen. Herran henki avaa sanan ja antaa voitelun kaikkeen. Eilen me opimme, että henki avaa meille rukouksen hengen. Henki tekee eläväksi rukouksen. Henki tekee eläväksi sanan ja Jeesuksen puhdistavan veren voiman. Ja nyt ennen kuin menemme ehtoolliselle, katsomme hebrealaiskirjeestä, mitä on koeteltu usko. Onko sinulla koeteltu usko? Jeesus sanoi, että tulee ahdistuksen ajat, jotka on osittain jo ilmeisesti alkaneet. Ja hän sanoo täällä Matteus 24, ennen kuin luemme hebrealaiskirjeen. Silloin te joudutte ahdistukseen. Tänä päivänä 360 miljoonaa kristitty ympäri maailmaa on suuressa ahdistuksessa. Heitä vainotaan, tapetaan ja joutuvat vankiloihin. Monia teistä tapetaan. Kaikki kansat vihaavat teitä, Herran omia, minun nimeni tähden. Silloin monet luopuvat, ilmiantavat toisensa ja vihaavat toinen toistaan. Hyvät ystävät, kun tällainen aika tulee, niin me emme kestä, jos meillä ei ole koeteltua uskoa. Koeteltua uskoa. Katsotaan vähän, mitä on koeteltu usko. Tässä otan muutama esimerkki. Tämä hebrealaiskirja 11 on uskon luku. Tässä kerrotaan eri ihmisistä. 24 jae sanoo, uskon kautta Mooses kieltäytyi suureksi tultuaan kantamasta Faaraan tyttären pojan nimeä. Hän piti parempana kärsiä yhdessä Jumalan kansan kanssa, kuin saada synnistä hetkellistä nautintoa. Hän piti parempana sitä kärsimystä, joka koetteli hänen uskoa. Joka koetteli häntä, onko hän todella Jeesuksen seuraaja. Onko hän valmis näkemään vaivaa ja tuskaa ja kärsimystä seurakunnan keskellä yhdessä Jumalan kansan kanssa. Tässä koetellaan meidän uskoa tässä lopun aikana. Herra sanoi sanassaan, kärsikää toinen toistanne. Me koettelemme toisiamme. Me kiusaamme toisiamme. Me välillä vihaamme, loukkaamme ja loukkaannumme. Ja tulee koetuksia. Monella tavalla meitä koetellaan. Mooses koki tätä koetusta, kun hän oli tämän napinakansan johtaja. Koko ajan syytettiin Moosesta ja napinoitiin. Ja hän välillä tuskastuikin ja hermostui. Niin, ja me pastoritkin välillä hermostutaan ja turhaudutaan. Mutta Herra haluaa koetella meitä. Onko meillä koeteltu usko kaiken hässäkän keskellä? Onko meillä usko Jumalan pojan usko? Ja rauha sydämessä ja hengen tuli. Halleluja. Nämä pitää meidät niin kuin siinä ytimessä, että meillä on hengen tuli, meillä on Jeesuksen veren voima ja meillä on uskon henki. Ja silloin me emme katso niitä ympärillä olevia juttuja, vaan me katsomme häneen, joka ojentaa sen miekan, joka sanoo, minulla on kaikki valta taivaassa ja maan päällä, halleluja. Ja hän antaa meille uskon hengen. Mooses sai uskon hengen. Tämä uskonnollinen terroristi, Saulus Tarsolainen, josta tuli apostoli Paavali, hänet koeteltiin tosi rajusti koko elämänsä ajan, kun hän julisti evankeliumia. Hänet yritettiin tappaa monen kertaan ja kerran hänet kivitettiin niin, että hän todennäköisesti kuoli, koska Raamattu sanoo, olen käynyt, en tiedä oliko ruumiissa vai pois ruumiista, mutta minut käytettiin näkymättömässä maailmassa. Kun Jeesus vaelsi täällä maan päällä, häntä koeteltiin koko ajan. Koko ajan variseukset oli kivet kourassa ja valmiit hänet kivittämään, työntämään alas jyrkänteeltä, mutta ei ollut Jumalan aika sillä tavalla häntä koeteltiin koko ajan. Meitä koetellaan
entistä enemmän tulevina vuosina, koska tämä lopun aika tulee niin paha aika, että me emme kestä, jos meillä ei ole koeteltu usko ja tämmöinen itselle kuoleminen ja eläminen vain Herralle. Ja Herra haluaa nyt puhdistaa meitä, pyhittää meitä ja valmistaa meitä vaikeimmissa olosuhteissa elämään voittajana. Halleluja. Elämään voittajana. Muuten me lannistumme ja luovumme uskosta. Ja monet on jo luopunut uskosta nyt meidänkin aikana. Ja tässä on montakin syytä, mutta yksi on liian helppo taloudellinen hyvinvointi, joka on tappanut meiltä taistelumoraalin. Ja me olemme lannistuneet ja lähteneet liukuneet niin kuin hiljaa hivuttamalla pois läheisestä Jumalan yhteydestä. Mooseksella oli tämä taistelu ja muillakin oli tämä taistelu. Ja tässä kun luetaan tätä Hebreus 11 lisää ja 3:3, uskon kautta, mitä he tekivät, kukistivat valtakuntia. Koeteltu usko tulee olla sellainen usko, joka on se usko, joka Jeesuksella oli. Jeesus sanoi, pitäkää se usko Jumalan, jolla voitte vuoria siirtää. Pitäkää se usko, se Jumalan pojan usko. No sitä meillä ei ole, mutta Herra antaa sen meille. Mutta hän haluaa puhdistaa meidän astiat, että kun hän antaa meille jotain hengen aseita ja uskoa ja arvolahjoja, niin että kaikki kunnia menee Herran piikkiin. Se on Herran työtä, mutta hän haluaa puhdistaa astiat käyttöastiaksi Jumalan valtakunnassa. Ja tässä sanotaan, uskon kautta he kukistivat valtakuntia. Pitivät vanhurskautta voimassa, saivat kokea lupausten toteutumista. Tukkivat leijonien kinat. Halleluja. He sammuttivat tulen voiman. Pääsivät miekanteria pakoon. Vahvistuivat heikkoudesta. Tulivat väkeviksi sodassa. Ja ajoivat pakoon muukalaisten sotajoukot. Heikkoudessa vahvistutaan. Ja me tullaan väkeväksi sodassa, hengellisessä sodassa. Nämä on monesti sodan käyntiä, nämä meidän konferenssit ja taistelut, kun me viikkoja, kausia ennen konferenssia rukoillaan ja taistellaan. Ja Herra näyttää asioita, esteitä, mitkä pitää raivata pois. Ja ne ei lähde kuin rukouksella ja paastolla ja Jumalan voimalla. Halleluja. Ja Herra haluaa valmistaa meitä näihin ja täällä jatketaan. Että minkälaisia uskon koetuksia he kokivat nämä hebrealaiskirjeen uskon sankarit. Heitä kivitettiin, heitä sahattiin kappaleiksi, surmattiin miekalla. He kuljeksivat lampaan ja vuohen nahoissa, olivat puutteen alaisia, ahdistettuja ja pahoin pideltyjä. Nuo, joiden arvoinen maailma ei ollut, halleluja, tämä maailma ei arvosta Jumalan palvelijoita. Tämä maailma hylkii kaikkia Jumalan palvelijoita. Koska tämä maailma on, tämän maailman ruhtinas on saatana. Ja se vihaa Jeesusta, Jumalan valtakuntaa ja uskovia ja juutalaisia. Mutta Herra haluaa, että me säilytämme tämän koetellun uskon. Ja meillä on niin kuin uskon henki. Ja jos meillä uskon henki sammuu, niin sitten tulee epäusko. Ja välillä me lankeamme epäuskoon, mutta Herra haluaa nostaa sut pois sieltä epäuskosta. Ole rehellinen itselle, me välillä lankeamme. Ja nämä lankeemukset tulee tehdä meille semmoisen homman, että me entistä enemmän turvaudumme Jeesukseen. Vihollinen yrittää epäuskon kautta meidät pois Jumalasta, mutta Jumala haluaa, että jos sä lankeat, hän osoittaa enemmän armoa sulle ja antaa enemmän sulle uskon henkeä nousta ja saada usko tilalle. Halleluja. Usko on kolmenlaista Raamatussa. Vähäinen usko. Opetuslapsilla oli vähäinen usko, kun he olivat siellä veneessä ja myrsky tuli ja he pelkäsivät, vaikka Jeesus oli veneessä. Heillä oli, Jeesus nuhteli heitä, te vähäuskoiset. Halleluja. Kun Herra nuhtelee meitä vähäuskoisuudesta, se on merkki siitä, että nyt tulee lisää uskoa meille. Koska meillä puuttuu uskoa. Silloin Herra haluaa antaa meille uskoa. Ja hän sanoi sille Jairuksen isälle, joka toi sen sanoman Jeesukselle, Markus 5,
että mun tyttö on kuolemaisilla, tulee äkkiä rukoilemaan sen puolesta. Ja Jeesus ei kerinnyt, kun oli niin paljon siinä välillä hommia, ja piti yksi sairas parantaa, jolloin oli 12 vuotta oli sairaana, ja sitten se parannettiin. Ja sitten tultiin kuiskaamaan, hei, älä vaivaa enää opettajaa. Se tyttö kuoli just niin. Jeesus kuuli sen. Jeesus sanoi Jairukselle, älä pelkää, usko ainoastaan. Säilytä se usko, mikä sulla oli alun perin, kun sä lähdit pyytämään mua rukousta. Säilytä se usko. Se oli se parantava usko sulla oli. Ja nyt nämä sivuäänet haluaa vaimentaa sen sun suuren uskon, joka sulla oli. Älä anna se vaimentua. Jos Herra antaa sulle suuren uskon, säilytä se. Säilytä se. Ja vaikuta sillä uskolla. Älä laita sitä niin kuin sinne pakastimeen, vaan käytä sitä. Käytä uskoa. Kun sä käytät sitä, se lisääntyy ja moninkertaistuu. Mä oon kokenut näissä konferenssissa Jumalan lisää meille kaikille uskoa. Tämä on kaikkien meidän yhteinen juttu. Ja Herra lisää uskoa. Yhä enemmän Herran tekoja alkaa tapahtua ja täälläkin on tapahtunut. Kuinka monet olette kohdannut Herran jollakin tavalla? Halleluja. Meille kaikki kädet näyttää nousu. Kiitos Jumala. Se on merkki siitä, että meillä kaikilla usko lisääntyy nyt. Usko lisääntyy. Herra lisää sitä. Halleluja. Ja hän sanoi, että jos teillä on vähäinen usko, minä annan teille suuren uskon. Halleluja. Suuren uskon. Halleluja. Ja tiedättekö, mikä on vielä suurempi usko kuin suuri usko? Se on täydellinen usko. Täydellinen usko. Jumala voi senkin antaa meille. Täydellisen uskon. Halleluja. Halleluja. Jos haluat näistä opiskella lisää, lue Raamattua, jota rinnalle toi Sirkun kirja, usko, pyhän hengen voitolla, Jumalan rakkaus. Nyt meitä loppuneen, mutta ensi kerralla niitä tulee. Halleluja. Usko voi kasvaa. Usko tulee kasvaa. Ja usko tulee koetella. Herra ei vie koettelematonta uskoa taivaaseen. Hän koettelee kaikkien uskot. Hän koettelee. Monella tavalla Herra koettelee. Sillä tavalla, että se parhaiten puree meihin. Katsotaan, miten Jumala koetteli Paavalin uskoa. Täällä apostolin teosta katsomme, korinttolaiskirjeestä, kuinka apostoli Paavali ja hänen usko koeteltiin. Oletko sä ollut viime aikana tämmöisessä uskon koetuksessa? Niin Herra haluaa vahvistaa sinua niin, että sä voit oikeasti niin kuin vahvistua uskossa. Kuulla Herran äänen. Täällä sanotaan toinen korinttolaiskirje 6:3. Apostolin koettelemukset on otsikko. Onko sinua koeteltu? Monetko on koetuksessa, he pyytää rukousaiheita. Rukoilkaa, että koetukset menis ohi. Ei ne aina mene, vaan niillä on tarkoitus. Koetuksilla on tarkoitus, että sun se oma eko ja minä saa olla ristiinnaulittu. Ja Jeesus saa tulla suuremmaksi sinun elämässäsi. Me emme anna missään kohdassa aihetta paheksumiseen, ettei palvelu tehtäämäämme moitittaisi, sanoo Paavali. Kaikessa me osoitamme olevamme Jumalan palvelijoita. Toinen korinttolaiskirja 6:3 eteenpäin. Me olemme Jumalan palvelijoita suuressa kärsivällisyydessä. Kärsivällisyys saa aikaan koettelemuksen kestämistä. Me tarvimme kärsivällisyyttä. Mitä enemmän tulee ahdistusta, me tarvimme kärsivällisyyttä. Vaivoissa, meillä on vaivoja. Jumalan valtakunnan työ on vaivan näkemistä. Tässä on vaivan näkemistä. Halleluja. Ja sitten on hätää. Monenlaiset hätätapaukset tuodaan meidän silmiemme eteen. Rukoilkaa, hätätapaus. Kuolema ahdista. Sitten ahdistukset. Paavalilla oli nämä koettelemuksia, niin myös meillä. Sitten Paavalia ruoskittiin. Meitä ei ole ruoskalla ruoskittu, mutta on henkisesti ruoskittu. Sanoilla. Me voimme sanoilla ruoskia toisiamme. Ja vankiloissa. Jos et ole ollut fyysisessä vankilassa, voit olla sielunvihollisen painostuksen vankilassa. Ja mellakoissa, vaivannäössä, valvomisessa ja paastoissa. Nämä kaikki koettelivat Paavalin uskoa.
puhtaudessa, tiedossa, pitkämielisyydessä ja ystävällisyydessä, pyhässä hengessä, vilpittömässä rakkaudessa, totuuden sanassa ja Jumalan voimassa, vanhurskauden aseet oikeassa ja vasemmassa kädessä, kunniassa ja häpeässä, pahassa maineessa ja hyvässä, villitsijöinä, kuitenkin totta puhuvina, tuntemattomina ja kuitenkin hyvin tunnettuina, kuolemaisillamme, mutta kuitenkin elävinä, kuritettuina emmekä kuitenkaan tapettuina, murheellisena, mutta aina iloisina, köyhinä ja kuitenkin monia rikkaiksi tekevinä, mitään omistamatta, mutta kuitenkin omistaen kaiken. Onko tämä sun tuleva työnkuva? Tämä oli apostoli Paavalin työnkuva. Ja tämmöistä on myös meillä monilla. Ja tämä tulee niin kuin lisääntymään. Ja nyt tässä on tämä paradoksi, että toisaalta maailmassa niin kuin pimeys lisääntyy ja nämä vaikeudet lisääntyy, mutta samanaikaisesti Jumalan voima meissä lisääntyy. Uskon henki ja rakkauden henki, armon henki ja Jumalan ihmeet ja merkit lisääntyvät. Ja tämä on ihmeellistä, että me voimme tämän kaiken hässäkän keskellä kokea syvää rauhaa ja lepoa Herrassa ja voimaa Herrassa. Ja tämä on se, missä Jumala koettelee meidän uskoamme ja hän vahvistaa meidän uskoamme ja hän pukee meitä uudella voimalla Jeesuksen nimessä ja veressä. Halleluja. Ja kun katsomme Jeesusta, jonka nyt käymme tähän ehtoollispöytään, kuinka hän kärsi, hebrealaiskirja 2 sanoo täällä, hänen, jonka tähden jäi 10, jonka tähden kaikki on, hänen tähden kaikki on, ja jonka kautta kaikki on, sopi saattaessaan paljon lapsia kirkkauteen, tehdä kärsimysten kautta heidän pelastuksen päämies täydelliseksi. Halleluja. Jotain puuttuu Jeesukselta, vaikka hän oli täydellinen. Hän ei ollut kokenut taivaassa kärsimyksiä, mutta hän koki ne täällä maan päällä. Meidän tähtemme. Jeesus sanoi, te olette minun seuraajien. Teitä tullaan vainoamaan, te joudutte kärsimään minun nimeni tähden. Ja nyt Herra haluaa valmistaa meitä siihen, puhdistaa meitä, pyhittää siihen, varustaa meitä siihen, sillä nämä lisääntyvät. Ja siksi meidän täytyy kestää nämä kaikki ahdistukset. Meidän täytyy rohkaista toisia tässä ahdistuksessa. Meidän täytyy rohkaista toisia, niin kuin David oli siellä lammaspaimenessa, jos susi, karhu tuli tai leijona, niin hän otti sen lampaan, sen leijonan suusta. Halleluja. Se on meidän paimenen tehtävä, ottaa lammas vihollisen suusta pois. Amen. Anna tätä viholliselle. Tämä kuuluu Herralle, halleluja, Jeesuksen nimessä. Ja me tarvimme siihen uskon rohkeuden. Me tarvimme voiman siihen. Sanoa saatanalle stop. Tänne seurakuntaan et tule. Halleluja. Täällä pysyt kaukana, sillä Kristus on täällä ovella. Hän on seurakunnan pää, halleluja. Hän vartioi tätä seurakuntaa. Me olemme hänen alamaisuudessa ja hänellä on kaikki valta ja taivaassa ja maan päälle. Ja Jeesuksen nimessä nyt vihollinen saa potkut. Halleluja. Amen. Kiitos Jumalalle. Koska Jeesus on seurakunnan Herra. Halleluja. Ja me olemme hänen alamaisuudessaan. Ja tähän Herra kouluttaa meitä uskon koulutuksella. Halleluja. Että me olemme täynnä samaa henkeä, mikä oli Jeesuksessa. Pyhä henkeä, uskon henkeä, rohkeuden ja voiman henkeä. Ja rakkauden henkeä. Ja sama tuli apostolien ylle. Ja nyt me elämme tätä lopun aikaa. Mä uskon, että siellä taivaassa on niin kuin jännitetään niin kuin urheilukilpailussa. Miten tämä viimeinen sukupolvi voitetaan Herralle? Miten siellä te pärjäätte? Ja siellä Jeesuskin, ja hän antaa voiman meille. Hän antaa voiman lopun ajan seurakunnalle. Varmasti antaa sellaisen voiman, mitä me ei ole vielä koettu. Hän tulee antamaan voiman. Ja minua oikein niin innostuttaa se, mitä kaikkia Herra tuleekaan antamaan meille. Halleluja. Hän antaa suuria Jeesuksen nimessä ja veressä. Ja nyt haluaisin kehua Jeesusta, mutta minulta loppuu aika Jeesuksen nimessä. Ja nyt täytyy mennä tähän ehtoolliseen. Mutta luetaan tätä Herran sanaa ja Jeesuksen nimessä. Ja pyydän meitä nousemaan kaikkia ylös kohta. Jeesuksen nimessä, vaikka heti Jeesuksen nimessä. Halleluja, kiitos Jeesus. Ja te kuulijat siellä, hyvät ystävät, TV7 ääressä,
Tämä ehtoollinen on kaikille uskoville, jotka ovat uudesti syntyneet Jumalan lapsia ja haluat Jeesusta seurata. Jos sydämellä on syntejä, anna ne Jeesukselle, tee parannus synneistä. Anna Jeesuksen veren puhdistaa sinua kaikesta synnistä ja hän antaa synnit anteeksi. Ja tee päätös, minä tahdon seurata Jeesusta. Maksoi mitä maksoi. Maksoi mitä maksoi. Käy kristillisellä upotuskasteella ja seuraa Jeesusta. Ota vastaan Pyhän Hengen voima. Sä tarvit Pyhän Hengen voiman tässä lopun ajassa. Muuten me emme kestä. Me emme kestä vihollisen valtoja. Pyydän, että kaikki pastorit tulette tänne. Ja siunataan tämä ehtoollispöytä. Ja mä luen täältä ensin Herran sanaa. Jeesuksen nimessä, minkälainen on uuden liiton uhri. Mutta Kristus ilmestyi tulevan hyvän ylipappina suuremman ja täydellisimmän majan kautta, jota ei ole käsin tehty, joka ei ole tätä luomakuntaa. Hän meni, ei pukkien eikä mullikoiden veren kautta, vaan oman verensä kautta kertakaikkisesti kaikkein pyhimpään ja sai aikaan ihan kaikkisen lunastuksen. Jos kerran pukkien ja härkäin veri ja hiehon tuhka saastinen päälle vihmottuna pyhittää ulkonaiseen puhtauteen, kuinka paljon ennemmin Kristuksen veri, hänen, joka ihan kaikisen hengen kautta uhrasi itsensä viattomana Jumalalle, puhdistaakaan meidän oman tuntomme kuolleista teoista palvelemaan elävää Jumalaa. Kristus on siis uuden liiton välimies. Hänen kuolemansa on tapahtunut lunastukseksi ensimmäisen liiton aikaisista rikkomuksista, jotta kutsutut saisivat luvatun iankaikkisen perinnön. Halleluja. Ja luemme vielä korinttolaiskirjeestä täältä, mitä Paavali sai Herralta. Olen saanut Herralta sen, minkä olen myös ilmoittanut teille. Herra Jeesus, sinä yönä, jona hänet kavallettiin, otti leivän, kiitti Jumalaa, mursi leivän ja sanoi, tämä on minun ruumiini, joka annetaan teidän puolestanne. Tehkää tämä minun muistukseni. Samoin hän otti aterian jälkeen maljan ja sanoi, tämä malja on uusi liitto minun veressäni. Niin usein kuin te sitä juotte, tehkää se minun muistukseni. Sillä niin usein kuin te syötte tätä leipää ja juotte tästä maljasta, te julistatte Herran kuolemaan siihen asti, kuin hän tulee. Aamen. Ja nyt siunataan tämä leipä ja viini. Kiitos Isä Jeesuksen nimessä, että me saamme olla sinun edessäsi tässä seurakuntana. Ja Herra tuolla nettipäätteiden äärellä. Herra, kiittää siitä, että sinä menit ristille ja kannoit meidän syntimme, kaikki synnit. Herra, ja sinut runneltiin siinä, naulat lävistettiin. Sinä kannoit myöskin meidän sairautemme lävistetyssä ruumiissa. Niin, että meillä parannus on, Herra, sinussa. Sinä olet meidän syntiemme sovittaja ja parantaja. Kiitos, että siunaat tämän leivän ja jokaisen, joka tähän aterialle osallistuu. Jeesus, kiitämme sinun verestäsi. Kiitämme siitä, että Herra, kun otamme tämän viinin, niin Herra, saamme tässä hetkessä muistella sinun ristin kuolemaasi, Herra. Sitä, että sinä vuodatit veresi meidän tähtemme, Herra. Herra, kiitos siitä, että sinun veresi on meille paljon parempi sanoma kuin Raamatun alkulehdillä ollut verenvuodatus. Herra, sinun veresi puhuu meille sovituksesta, lunastuksesta, pelastuksesta, Herra. Se puhuu meille, Herra, siitä, että on mahdollisuus uuteen puhtauteen, ja sinä olet tuonut sen, Herra, meidän ulottuvillemme, Herra. Kiitämme sinun veresi puhdistavasta voimasta, Herra. Kiitämme siitä, mitä sinä, Herra, sinun veresi kautta olet tehnyt, ja Herra, että tässä hetkessä me saadaan tämän ehtoollisen kautta, Herra, osoittaa sen, että me
olemme, Herra, laskeneet elämämme, Herra, sinun täydellisen ristin sovitustyön varaan, Herra. Ja tahdomme olla osalliset, Herra, niin sinun kuolemasta kuin ylösnousemuksestasikin, Herra. Kiitos, Jeesus, siitä, että, Herra, tämä puhuu meille sovituksen sanomaa, Herra. Kiitos siitä, että itse olet täällä meidän keskellämme tänään täällä läsnä. Ja kun me nautimme tämän leivän ja nautimme tämän viinin, niin Herra, sinä olet tässä kohtaamassa meitä, Herra. Ja sinä koskettelet meitä ja annat meidän kokea, Herra, sinun veresi vuotamisen siunaukset, Herra. Tässä hetkessä, Herra, meidän elämässämme, Herra. Kiitos, Jeesus. Hallelujaa. Joo, aamen. Nyt me tehdään niin yksi musiikkikappale ja tässä tämmöisiä käytännön asioita ja toivotetaan sinne siunausta nettipäätteiden äärelle. Olkaa Herran edessä niin kuin mekin täällä vietämme ennen kuin otatte ehtoollista ja Herran neuvottelussa. Mutta tämän jälkeen me voitte istua hetkeksi, otetaan yksi kappale ja sitten me rukoillaan tässä yhdessä ja jatketaan niin siunausta sinne TV7 ääreen ja voitte muistaa näitä rukouskonferensseja siellä myöskin taloudellisesti ja rukouksin ennen kaikkea. Amen. Nyt ennen kuin käydään ehtoolliselle, niin rukoillaan tässä yhdessä. Ollaan nyt Herran edessä, ei ihmisten edessä, vaan Herran edessä. Ja kysytään Herralta, onko meillä jotain sydämellä, mistä pitää tehdä parannusta ja saadaan kokea hänen rakkautensa. Tai jos ei ole, niin sitten ylistetään Herraa siellä itsekseen. Ja Herra puhui minulle tässä yhdellä rukousviikolla, että minä toivoisin, että hän 3 kertaa kysyi, että minä toivoisin, että te menisitte polvilleni minun eteen, kun te vietätte ehtoollista. Ja mä pyydän nyt, että mennään polville, jos pystyt, mutta jos on jotain esteitä, niin rukoillaan tässä yhdessä. Tässä me rukoilemme täällä edessä ja sitten sen jälkeen voit tulla, kun koet, niin ihan
rauhassa omaan tahtiin täällä. Me valmistellaan täällä leipää, viiniä, palvellaan teitä sitten näin eteenpäin. Kiitos rakas taivaallinen Isä, sinä pyhä, pyhä Jumala, me olemme sinun edessäsi tällä hetkellä polvillamme ja anomme Herra sitä, että me saamme virvoittua ja saamme kokea jotakin sellaista, kun tämän ehtoollisen saamme, että se kirkastuu se Kristuksen veren vuoto, kun jalat naulittiin ristiin, kun kädet naulittiin ristiin, veri vuosi ja vielä sotilas puhkasi kyljen. Ja sinä kuitenkin, niin kuin eräs kaveri sanoi, että miksi teidän ristissä ei ole Jeesusta, niin sanoin, että Jeesus ei ole enää ristillä, vaan hän on ylösnoussut vapahtaja ja on meidän tukemme ja turvamme. Kiitos Herra, että jos joku tuntee huonoa omatuntoa, voinko minä ottaa ehtoollisen? Onko minun sydämessäni sellainen asia, että en voi ottaa ehtoollista, niin minä rohkaisen sinua. Voit vaikka vierustoverille sanoa, taikka tämän ehtoollisen jälkeen tulla kertomaan, mikä se on, joka sinun sydäntäsi painaa. Mutta sinä, joka koet huonoutta, ota ehtoollinen Jeesuksen nimessä ja veressä. Amen. Joo, kiitos Jeesus, että sinä olet meidän vapahtajamme, joka voitit synnin ja kuoleman vallan Golgatalla. Annoit henkesi meidän edestämme ja tänään sinä olet täällä meidän keskellämme vapahtajana. Tahdot vapauttaa, Herra, tahdot kohdata meitä vapahtajana, Herra. Jos meillä on jotakin, joka on taakkana tai sitoo meidän elämäämme, niin kiitos Jeesus, että veresi kautta sinä tulet ja vapahdat. Herra, osoitat armoasi, laupeuttasi, rakkauttasi. Herra, kiitos siitä, että tahdot kohdata meitä niin syvästi, että saamme uudistua, Herra, tänä päivänä, Herra. Herra, tässä konferenssissa me saamme uudistua, Herra, sinun armosi kautta, sinun rakkautesi kautta, Herra, sinun ylösnousemusvoimasi kautta, Herra, sinä tahdot kohdata jokaista ystävää, Herra. Herra, kenenkään ei tarvitse lähteä pois ja sanoa, että ei Herra, minun kohdalleni pysähtynyt, vaan Jeesus, kiitos, että sinä kohtaat jokaista. Saamme, Herra, avata sydämet sinulle, Jeesus Kristus. Kiitos, Herra, että sinä olet armahtajana.